Täällähän soi ovikello. Mitähän täällä on tulossa? Mitähän täältä tulee? Oi! Noita! Onko ne? Minä laitan työreiksi tulee. Työreiksi itse sulle pakkalukulee. Hei, voi. Ihana vitsä. Palkka. Missä minä sulle palkka? Jää, käydään katsomassa täältä. Voi miten hieno vitsa tuli. Voi miten hieno vitsa. Täällähän tätä palkkaa. Nukkuuko? Et se koko kaikkea saa. Sä et semmosia sitten tuommosia saat. En minä näistä tykkää. Etkö? Ja tuo on sitten kananmuna oikein. Kananmuna. Niin. Kai se sitä ottaa. Se on mun koristekananmuna. Noin. No kyllä hyvä palkka. Kiitos noidalle. En minä ole noita. Pääsiäisenä on noitia. Tiedätkö mitä? No. Tämä on... Eiköhän sen alasella hentelellä, niin tuo kahdeksalta, niin tuo minun on sitä. Minä katon se. Oho, niin myöhään mennä kahta.